Täällä Matti Pekkanen, tulipalopaikka, Töysä, Riton. Takanamme savuaa Mikko Raiskin omistama punainen talo. Näillä mailla kasvaa hyvin mansikat. Voidaan siis puhua punaisesta tuvasta ja mansikkamaasta. Tässä on sitä elämän idylliä. Aurinko laskee kauniisti takanamme. Onko se auringonlaskun merkki uudesta alusta vai jonkun loppumisesta? Tilannekatsaus tällä hetkellä on se, että valmistellaan huoneistopalon polttoharjoitusta tai sammutusharjoitusta ja tässä nyt harjoituksessa mukana on sitten yksiköitä Alavuudelta, Ähtäristä ja Töysästä. Paineet pitää paikkaansa. Mä lähden sytyttämään nyt! Tilanne alkaa olemaan kohta puolesaan välissä, eli toinen poltto on menossa ja rakennus kestää hyvin tähän saakka. Että tämän jälkeen lähtee sitten kaikki palomiehet tuonne huoltoon ja sen jälkeen otetaan toiset 2 polttoa ja sen jälkeen rakennukseen kannetaan mennä. Tehdään elokuvahistorian hienoimpia talonpolttokuvia. Joo, saatte varmasti hyviä otoksia. No niin, päivä on pulkassa ja kohtaan myöskin tuottaja Sokkala ja Matti Pekkanen pulkassa, nimittäin eletään niitä hetkiä, että kohta lunta tulee ja lujaa taivaan täydeltä. Ja taustalla niin kuin huomaatte, rauniot palavat, talo on poltettu ja kaikki meidät hyvin töysäläiset nuoret ovat päässeet meitä auttamaan, tai saaneet auttaa, mikä kunnia, päässeet auttamaan. Joo, kiitoksia Töysän palokunta, Ähtärin palokunta, Alavuuden palokunta, Töysän kunta, palokunta. Kuntakinteen, mikä se kunta. Mahtava kunta tämä Töysä, nimittäin palokunta. Kiitoksia kaikille mukana olleille.